Joo, en mä tosta löytänyt. Väkeä puhdistus, perusteellinen puhdistus, tulostuspäivän kohdistus, suutitesti, lustekasetin asetukset. Musta väri, musta ja väri. TV-puhdistus ja alalevypuhdistus. Käytä tulostimen tila. Tulostin on linjalla, muste on vähissä. Joo, en mä. Tuossa ei tulostimessa oli semmonen vaihde patruunat, mutta täytyy se sitten varmaan repiä käsin auki. Pitää tuo laite kiinni. Täällä sitten väriä. C51 on color. Ja onks tää sitten kertaa kaksi. C51 ja 50 tohon sitten käsille. Mitenko tää nyt sitten toimi? Näin. Saisiko valoa? Kai sitä aina vähän saadaan. Katsotaan, mitä tässä käy. Katsotaan, miten tästä käy. Jumalauta. Tuo hyvä, että täällä on kaksi perkele. Kaksi on aina kauniimpi. Siitä yksi. Sieltä väri. Väri. Ja musta. Jää sittenkin virran päälle. Tuten kanssa. Se on kadon. MP180. Tuko mä en muista. Tuli jostain tuohon puoleen väliin. Vai tuliko se tonne? Kun ei muista. Oliko se vaan näin? Näin se olikin näin. Color. Nyt sitä puukkoa sitten. Tää on ihan halppis paska. Ei jumalauta, mikä suutinero. Onkohan tää ees oikee? Nyt vähän näyttää siltä, että mulla on ihan väärät patruunat, vaikka vittu. Nyt mä vähän epäilen itsekin.
Ei vittu. Vieköhän ne palauttais vuoden vanhoja? Ei jumalauta. CR41. Eihän taas sinne päinkä. No voi nyt vittu. No ei tää nyt sitten käykään tää homma näköjään. Miten mä olin olevina ne ostanut samanlaisen patronin? Eihän ne ois siellä päinkään vittu. Ei vittu. Mä nyt saada yksi kopio tehtyä vielä. Jumalauta. Nyt tää meni ihan käteen tää homma. Voi voi. Mä kun luulin ostavan oli halvalla 50% videokin vielä, niin eihän täällä vittu, vaikka sehän lukeekin perkele. Se malli muistaakseni. Tuolla. Mikä tässä oikein niinku on? MP180. MP180. Ei jumalauta. Mikä tässä nyt sitten on niin paljon eri? Ettei tää mene tonne. Olisiko se nyt hyvä? Voisi laulaa sen sikalaulu. Se kuulla kalloonsa. MP180. Vitun kolorit. Ei tuu mitään. No mitäs se toi tollain päin? Ei vittu voi mennä. Joo, se oli siinä vittu. Ei tuu mitään. Täytyy lähteä happihyppärylle. Alkaa ahdistaa.